Okei, ota. Tää on tosi pitkä, en mä saa tota mitenkään hallittua täällä. Mikä? Tätä. Tää on tosi, en mä tiedä mikä tässä on. Ota vähän. Mut tota, nyt otan, mä pistän tämän pakettiin tänne, niin mä yritän tökkää sut tuonne virtaa sitten. No, tää on puolillaan vettä täällä. Ampuunpa tän tyhjäksi. Mä annan sut tuolta... Missä kohdassa? Mä yritän ottaa sut tähän viereen, ota vähän. Joo. Mä saan tämän tänne ensin. Ja sitten anna olla vaan. Näin. Näin. Oota, pysykö se siinä vähän aikaa? Mä en tiedä, mä en pysty lähteä oikein eteenpäin. Mä en nimittäin haluaisi lähteä eteenpäin. Koska sitten mä lähden karkaan sulta. No niin, nyt tehdään näin. Vähän. Tuossa oli sun, se aukkopeitto ensiksi. Ota vähän. Ruvettiin vaan nyt pumppaan, mutta... Okei. Pääosa. Onhan tää, mutta ei tää tähän aikaan vuodesta. Mm. Mutta mä luulin, että me lähdetään sieltä ja melotaan kämpälle. Joo. Mut sit kun mä saan tietää, että tullaan tänne, niin mä olin vähän, että okei, no katsotaan. Mutta... Tossa kun sä äsken sait tossa mun keulasta kiinni. Niin. Siis mä olisin pitänyt vaan vetää näin ja ripata sillä lantiolla. En. Mutta sä et varmaan tajunnut. En mä tajunnut. Sä olis tänne sun pystyssä. Mä tajusin sen. Se on just se keula ees. Keulaistimme. Sun pitäisi yrittää painaa niitä polvia. No mehän sitä huomenna harjoitellaan vai keskiviikkona. Niin. Siellähän sitten on tässä ihan. Täh? Tässä menee heti. No ei se mitään, sen takia se pumppu on. Mihinkään. Tuo on siis niin paljon niitä kiviä, että tää on tosi kiviä. Ja sit kun toi on pitkä toi kajakki vähän sulle tuossa. No sitä mä mietin kanssa, että tuleeko. Mut ei mitään, kyllä tästä tulee, älä hätää. Meillä on aikaa, meillä on aikaa. Onko sulla kiire jonnekin? Ei. Mä en halua vaan kipata koko aika tuohon. Niin. Tästä, kato harjoitellaan, kyllä se tästä menee. Ei ihan. Mut ei ihan, mutta sitten ajattelet, että sä oot pikkasen nuol pieni. Niin. Se pitää suhteuttaa myös siihen. Sun paino ja sun pituus. Onhan tää siis tänne. En mulla ole niinku tähän. Niin. Voittaa kättä väliin. Joo. Mm.
Ehkä. Tämä on vaan riittää ja... Onko vielä paljon? Tää no ihan se hörppäs. Ai se on niinku positiivista, kohta rupee näkyy kanta. Tässä on pakko vähän. Näin se menee. Näin se pitää turha. Tässä on siis itkä menee auta tässä hommassa yhtään. Sehän nousee ylöspäin. Nyt rupeaa näköjään vähemmän. Joo, nyt on. Tässä varmaan tehdään niin, että mä meloon nyt ilmasta aukkoa. Ei, kun yritetään vetää se paikallaan. Katsotaan, jos me saadaan sinut tähän viereen. Miten paljon sulla on jäistä? Kokeile kallista sitä ja pumputa sieltä. Sieltä. Tarvitset sä tällaista? Anna nyt pumppu mulle. No, se menee kuitenkin. Sillä on mitään väliä. Se menee niin kuin kauan kuin se menee. Se on tuo. Kato, nyt se on niin kevyt, että... Juu, se on vaan vaikka penkin alas. Nyt kokeillaan saattamaan sitä.
joka puolella suurin piirtein, pöpä siitäkin mä yritän vetää sitten. Ei. Ei sen tuota. Pöpä siitä kiinni ja hyppää. Ah, se lähti takaa. Niin, ei se pysty saada tuonne. Pystyt minun noista pois tätä. No, katsotaan tätä. Vielä kokeillaan kerran. No nyt se on siellä. Otetaan siitä kiinni. Ota.